se on juuri näin, ja tuohon liittyy semmoinen paradoksi, joka on nimetty Grossmanin ja Stiglitzin mukaan, Grossman-Stiglitz-paradoksi. Ja se on se, että jos on markkinapaikka ja kukaan ei sitä analysoi, niin se, joka lähtee analysoimaan, saa yli tuottoa. Kunnes kaikki analysoi ja se seuraava, joka tulee, ei saa enää, joten hänen kannattaa lopettaa. Ja ETF:hän on niin, että se hyödyntää meidän aktiivisesti sijoituskohteita etsivien tehokasta markkinaa. Ja se, että voiko niitä siellä olla, kyllä voi. Voiko niitä olla enemmän, voi. Voiko niitä olla kaikki, ei missään nimessä. Eli se tiedetään jo. Brutaalina esimerkkinä, niin taidetta kun pitää sotkea tähän, niin vaikka eilinen jossain päin maailmaa, oliko Saksassa, taideteos, mikä oli siis banaani, mikä oli teipattu tällaisella harmaalla teipillä seinään, ja sitten joku söi sen, niin joku tuolla totesi jo mun uutisfiideissä, että jos se taideteos olisi ollut listattu, niin se olisi kaikissa ETF:issä jo, ennen kuin se syötiin. Ja toi on toki kaukainen esimerkki, mutta paljon läheisempi oli jo tämä SoftBankin työn alla ollut listautuminen WeWorkille, joka oli valuoitu ennen IPOa 50 miljardiin dollariin, ja viime metreillä he totesivat, että ei listaudu. Jos se olisi napsahtanut listalle, kaikki passiiviset olisi ostanut näin. Nyt se on todettu maksimissaan 5 miljardin arvoiseksi. Ja jotkut on sitä mieltä, että sillä ei ole positiivista arvoa. Ja tämä tematiikka, tämä ikään kuin se heiluriliike sen välillä, että jos kukaan ei analysoi, se eka, joka analysoi, saa lisäarvoa. Ja sitten taas toiseen suuntaan, niin tämä heiluriliike, niin uskon, että on yksi teemoista seuraavalle koko syklille.